tervetuloa Karpojen seuraajat meidän Karpojen seuraavaan juttusarjaan, joka on sellainen ensimmäiset gradeissään. Eli tarkoitus on yrittää löytää ensimmäinen boulder gradeissään välillä 7A-8A. Ensimmäinen löydettiin, se on aika legendaarinen Ku Klux Klan Pihlajamäessä. Kuten näette, ollaan täällä etelässä, missä vesikin on vodaa. Ja se on Paulin Karin, eli Karipotin avaama vuonna 1985. Ilmeisesti sellainen klassinen hänkkiboulderi, isoja otteita, pitkiä muuveja. Sellaista ollaan lähdetty hakemaan. Mä oon saanut taistelupariksi tänään tuohon reittiin tutustumiseen Emmi Rautkylän. Tervetuloa, kiitoksia paljon, että ollaan saatu hänkkivääntäjä mukaan, koska hänkistä on kyse. Lähdetään etsimään reittiä, ollaan täällä vähän harhailtu tässä betonilähiössä, mutta lähdetään katsomaan, että mitä reitti on syönyt ja miten korkealle sitä päästään. Tavoitteena on, että jompikumpi sen tänään pääsis. Katsotaan, että jos pääsee kummatkin, ihanne tilanne. Jos ei pääse kummatkaan, se on nöyryyttävää, koska jos ei 2022 mene 95 avattu reitti, niin se on vähän surullista. Ootko käynyt koskaan reittiä koittaa? En ole käynyt. Ei mitään hajua. Joo, mutta sun vahvuusalue on kuitenkin vahvuusalue. Mä kävin tuossa Taamistassa kinttelillä vähän lämpää, mä luulen, että niillä voimin mennään. Kyllä. Noniin. Koitetaan. Yes. No niin, nyt meillä pitäisi olla ilmeisimminkin ylävahtimestari. Täällä ollaan harhailtu asfalttiviidakossa jonkun verran, mutta hänkkejä täältä ei löydy. Ollaan löydetty jonkun verran kyllä graffitteja ja joitain hajonneita pulloja. Ja tässä on kanssa feissiä, nää rupeaa olemaan kyllä aika korkeamman olosta. En mä näitä kyllä pelkällä pyyhkeellä kiipeis. Ei, mutta itse asiassa tässä on tää Zeta. Sanooko se Paul tosiaan, että pelkkä pyyhe riittää? No, sehän sanoo, että yhdellä pyyhkeellä periaatteessa pitäisi pystyä kiipeämään, mutta hei, meillä on kummallakin omat pyyhkeet, eli tuplapyyhkeellä mennään. Kyllä. Mutta ei juman kautta. Onko se tässä? Niin. No ei kai siinä, kun pistetään. No rakennahan sä ländi siihen, niin saat meikäläisenkin pyyhkeen. Niin tehdään silleen, että niin sä saat ottaa flash-yrkän, kun oot vähän niinku vieraana. Ai hei, kiva. Ja katsotaan sit sen jälkeen, niin mä voin ottaa niin sanotusti vasta sen oman flashini. Niinhän siinä tippuu, tai toivottavasti ei. Kyllä se varmaan tuo pitkä muuvio tonne kahvaan, joka on 4 metrissä, niin hei, nyt näyttää hyvältä. Ei muuta kuule kuin mikä on fiilis? Ihan hyvä se fiilis. No niin, sähän oot kuitenkin lämpällä tosissaan pari tuntia nyt tuossa kilterboardilla, niin onko sormet nyt tuossa kunnossa, että pääsee? Sormet on ja kengätkin on yhtä hyvässä kunnossa kuin aina. No niin. Eiköhän näin. Ei muuta kuule, kun annetaan paukkua. Tehdään silleen, että antaa Emmi ottaa tuolla yrkkäsen, niin mä lähden hakemaan kyllä pari patjaa vielä. En ole mitään menossa. Kiitti. Ootko valmis? Joo. Okei, seuraavaksi lähdetään flash-yrkällä liikenteeseen. Vasemmalla olisi varmaan ylempänä parempi oikeassa. Otetaan käden 10 senttiä ylempänä lopulta. 10 senttiä ylempänä. Niin, ja jastani saako olisi eikä jo halkeen. Hyvä. Hyvä. Se on hullulta heittää vasuria, sit siihen seurataan. Saakeliin. Oikein jalan.
Hieno. Vai ei mene? Sinne meni, että heilahti, kun meikällä oli vielä tauolla. Mutta siis mä en käyttänyt sitä yhtä ollenkaan. Mä laitoin kaupparin tonne kulman taakse, että en tiedä. No, tää on mikä? Tuo on siis näin. Flässi numero 2. No, se flässi meni siitä. Mä mietin, pitäisikö suoraan nostaa se oikein tähän. Hyvä. Yes. Se oli ihan hyvä se, mikä on sun oikealla siellä. Hyvä. Ikähenkilöiden virkistyspäivä. Kyllä. Hyvä hänkki. Kyllä. Helvetin hyvä hänkki. Hänkkiä parhaimmillaan. Okei. Päivän sessio 100% suoritettu. Vaikka kyllä. Pieniä jännityksiä oli, että meneekö kummaltakaan. Täällä oli kuitenkin 1 aste lämmintä, 7 metriä sekunnissa pohjoistuulta. Ja meillä oli tosissaan pikku kiire, hommia ja muita, mutta kiitoksia ihan älyttömän paljon, että pääsit mukaan. Mikä on ensimmäinen fiilis reitistä? Siis tosi hieno reitti, ihan 2 tähteä, että 1 tähti ihan vaan, että oli semmoinen klassikko ja sitten toinen tähti siitä, että oli oikeasti hyvin piirrettävä. No. Itse ei ehkä tässä nyt niinku tässä tunnin aikapaineessa ehtinyt ihan semmoista niinku kaikista smootheita optimipetaalia. Mutta ei missään nimessä mitenkään morfo tai muuten, että siis ihan varmasti kaikille sopii ja jos vaan tykkää pienistä otteista. Kyllä. Ja se, että jos niin urbaanius ei haittaa, tää on keskellä urbaania, maailman urbaaleita ympäristöä, ainakin Suomen. Ja itse on samaa mieltä. Oli vähän jännitystä siitä, että porukka tuossa jalotteli ja katsoi jotain 2 kommenttia, että on liukasta ja maali haittaa ja kaikkea muuta. Mutta sanotaanko, että myöskin propsit. Ensin nousi siellä 85, ei ole ollut ehkä ihan timanttisimpia kenkiä siinä vaiheessa ja toiseksi pyyhkeiden kanssa kiivettynä, niin olisiko lähtenyt. Lämmöistä vähän funtsailtiin ja niin pakko myöntää, että itsekin työssäkäyvänä ihmisenä niin jäisi kiivettymistä pyyhkeen kanssa. Mutta kovia suorituksia. Sanotaan, että sitten kun se smoothipeta löytyy, niin sitten on varmaan pyyhkeen kanssa. No niin, siitä otetaan uusi video sitten. Mutta hei, kiitoksia erittäin paljon tästä ja niin jatketaan seuraavia koitoksia. Jos katsotaan keväällä vaikka 7 Bemari-osastoa ainakin selvillä, niin se on Bart Simpson tuolla Taivaskalliolla, niin katsotaan jos päästään vaikka samalla kokoonpanolla koittamaan sitä. Se olisi siistiä. Yes, hyvä. Hyvä, näihin tunnelmiin. Morjes. Kiitoksia, moi. Kyllä.